400 metriä näistä liikkeellä ja Sanna Aaltonen IFK lähtee päästä vauhtia. Selvässä johdossa kun tullaan takasuoraan. Hänen viereltään sitten ulkopuolelta Saara Raitista Urheiluliitosta siinä kakkosena tässä vaiheessa. Mutta Sanna Aaltonen joka tapauksessa johtaa kun tullaan tuohon 200 metrin kohdalle ja kaarteeseen. Hetken kuluttua sitten loppusuoralle johtoon aikamoisen reilu tässä vaiheessa. Sanna Aaltonen ykkösenä, kakkosena tulee sitten hänen ulkopuoleltaan Saara Raitista Urheiluliitosta. Näin Sanna Aaltonen tulee voittaa tämän kakkosena maalissa. Näin ja 54 osia. Sitten tulee Saara Raitis ja Johanna